Erik Liljeström ja titteli on viestintä- ja markkinointipäällikkö ja kohtapuoliin 12 vuotta on ollut täällä töissä. Työtehtävät on aika monipuoliset ja siellä on niin kuin kotisivujen asioita, ylläpitoa ja sisältöä sinne. Sitten on markkinoinnin, mainoskampanjoinnin asiat. Haka on yksi meidän pääyhteistyökumppaneita niin kuin näissä sponsoroinnin asioissa mutta sen lisäksi meillä on valtava määrä paikallisia valkeakoskelaisia seuroja, yhteisöjä, joiden kanssa tehdään yhteistyötä. Että tosi kivoja juttuja saadaan tehdä yhdessä. Kyllä työnantaja on mun mielestä tosi hyvä ja meillä on kyllä niin kuin hyviä etuja, mitä tänne on niin kuin työntekijöille järkätty. Työterveyden hommat on viimeisen päälle ja pelit ja rensselit, millä töitä tehdään, niin on myös kyllä kunnossa ja työtilat on viihtyiset.